Sitten olisi iskulyönnin aika, eli hyökkäykseen. Ja se on niinku, mä tuossa olen Leijaa jo neuvonutkin, niin siinä taas pyritään saamaan pallon kierre. Että pallo pyörii niinku näin, eli alaspäin. Ja se lähtee, yhdellä käällä lähdetään vetää ja pyritään osuutta ne vähän pallon päälle. Koko kämmenellä hyvä osuma ja saamaan pallo pyöriä näin. Ja se niinku lähtee tästä, sä hyppäät molemmat kädet ilmaa. Tää, jos sä oot oikein kätti, niin vasen käsi jää tähän vähän niinku tähtäämään. Täältä tulee oikee, se vedetään tuolta takaa ja näin. Eli pyritään tuolla saamaan se tuolta korkealta kiinni. Taas naama tuolta ottaa eestä ja lyömään. Ja sitten totta kai keskivartalo. Keskivartalo on tärkeä, että sä oot vähän niinku jousi, että sä veät sen tänne taakse ja tosta no. Ja käellä sitten ohjaillaan, että jos nyt lyö laidasta, niin sitten ohjataan, että lyönkö tonne vai lyönkö tonne. Ja siitä se lähtee. Renta. Moderni konevuokraamo.